uuteen vlogiin. Tää on tällä kertaa vähän erilainen video. Tää on tällainen Q&A, eli mä oon kysynyt teiltä Instagramissa kysymyksiä, joihin mä sitten aion tässä videolla vastata. Mulla on tässä kuppi teetä, mikä on mulle aika harvinaista, koska mä en juo hirveästi mitään kuumia juomia, mutta mulla on siis kurkku niin kipeä. En keksi mitään muuta apua kuin höyryävän teekupillisen. Siis kyllä mä tykkään teestä, mutta se ei vaan ole sellainen, mitä mä joisin niin kuin usein. Mutta mä ajattelin, että tää on tämmönen kiva video tämmöiseen harmaaseen, tuuliseen, vähän vetiseen syyspäivään. Joten mä toivon, että tekin otatte sieltä kupin höyryävää, jotain kuumaa, ihanaa juomaa ja istutte viltin alle katsomaan tätä videota. Sukelletaan sitten teidän kysymyksiin. Mä screenshottasin ne talteen. Täällä on ensimmäisenä. Haluatko asua Suomessa vai onko suunnitelmia, haaveiletko muutosta ulkomaille? Ja täällä oli toinen samantapainen, että miksi haluat asua mieluummin Suomessa kuin Englannissa? Tosiaan mullahan on brittimies ja me ollaan tavattu Lontoossa, mutta me ollaan asuttu yhdessä aina vaan Suomessa. Ja silloin kun me päädyttiin yhteen, niin mä sanoin silloin, että jos hän haluaa olla mun kanssa, niin meidän täytyy asua Suomessa. Että mä en halua asua enää Briteissä, koska mä en halua olla kaukana mun perheestä ja läheisistä. Ja Suomessa elämänlaatu on vaan niin paljon korkeampaa ja parempaa. Mutta nyt mitä kauemmin me ollaan oltu yhdessä, niin sitä enemmän mä oon alkanut välillä miettiä, että pitäisikö kuitenkin meidän vielä jossain vaiheessa asua Briteissä. Siinäkin on niin paljon hyviä puolia ja kyllä mä, niin kun mulla on jatkuva ikävä Lontooseen aina. Mä oon siis Lontoossa asunut itse. Mun mies on Walesin puolelta, et ei itse asiassa Englannista vaan Walesista, mutta hän on asunut kanssa paljon Lontoossa ja sitten Cardiffissa Walesin puolella. Niin välillä tulee mieleen, että pitäisikö meidän kuitenkin vielä joskus muuttaa sinne, koska me ei olla siellä ikinä asuttu yhdessä, että me ollaan asuttu vaan Suomessa yhdessä. Mut sitten se idea kuolee aina siihen, että Briteissä on vähän silleen huono tilanne niin kuin sosiaalisesti, että on vaarallisempia, rikokset lisääntyy. Oman talon tai asunnon ostaminen on todella haastavaa tai lähes mahdotonta ihan tavallista työtä tekeville. Ei ole pitkiä äitiyslomia, ei mitään tällaisia. Eli siis tällaiset niin kuin hyvinvointijutut puuttuu, mitä Suomessa nyt ainakin vielä toistaiseksi on. Ja me tiedetään, että me halutaan perhe ja me halutaan omistaa meidän koti. Nyt me omistetaan meidän asunto, pieni kaksiomme, mutta kuitenkin. Ja on aikomus jossain vaiheessa ostaa isompi. Ja se ei vaan ole mahdollista Briteissä. Kyllä mä välillä haaveilen siitä, että jos me lähettäis vuodeksi sinne vaikka ihan vaan vuokralle asumaan, laitettais tää meidän kotivuokralle. Mut sit se jotenkin aina vaan jää se ajatus kesken, kun tavallaan nyt kaikki on tosi hyvin, kun mulla on hyvä työpaikka ja mä en haluaisi ottaa sieltä taukoja. Ja toki jos mä saisin tehdä etänä mun työtä, täysin etänä toisesta maasta vaikka vuoden väliaikaisesti, niin sit se voisi olla vaihtoehto. Ja Joe on kotiutunut tänne hyvin ja vaikka ei kieltä puhukaan, muuten hyvin ja viihtyy ja tykkää Suomesta ihan hirveästi, et ei se oikeastaan Briteistä kaipaa muuta kuin ihmisiä. Niin toistaiseksi on hyvä näin. Ja välillä kyllä haaveilen ihan asumisesta jossain Pariisissakin vuoden tai Italiassa tai missä vaan, mutta jotenkin kaikki se aina kaatuu. Se jotenkin aina kaatuu siihen, kun mä rupean miettimään, että no me halutaan lähivuosina lapsia, niin sit se kaatuu siihen. Ja sit mä haluan asua lähellä mun äitiä, niin ne on oikeastaan ne kaksi suurinta syytä, miksi ei tällä hetkellä, mutta never say never, ehkä vielä joskus. Seuraava kysymys oli, että katsotaan, mulla on täällä muutama screenshotti näitä. Onko sulla tällä hetkellä mitään laukkuhaavetta? No on, mutta ei mitään aktiivisia ostosuunnitelmia ainakaan tänä vuonna, en varmasti osta. Toivottavasti ehkä ensi vuonna jompikumpi. Eli ensimmäinen on Vuittonin Hold All, Hold All. It holds all. 50K:ssa monogram kuosilla. Joko käytettynä vintagena hyväkuntoisena tai sitten uutena. Mä luulen, että mä en ostaisi sitä uutena, koska mä arvostan, että joku uutena se nahka on niin älyttömän vaaleita, että mä haluaisin, että se olisi valmiiksi vähän patinoitunutta. Niin siisti käytetty kuntoinen 50K:ssa. Jos semmonen löytyisi joskus, niin haluaisin kovasti matkalaukuksi. Ja toinen on YSL:n Manhattan Tote, semmoisessa isossa koossa. Niin nää kaksi on mulla haaveena. Ja tää Tote on siitä jännä, kun mä hänen nykyään käytän kuin crossbodeja, niin kuin tommosia pienempiä laukkuja. Mutta jotenkin tää on puhutellut mua nyt ainakin puoli vuotta, varmaan pidempäänkin itse asiassa on kattellut viime talvesta asti. Ja mä vaan aina palaan siihen, mä en pääse siitä niinku yli. Niin se on sellaisella listalla, että jos tulee mahdollisuus ostaa. Senkin voin ihan hyvin ostaa käytettynä, jos löytyy siistikuntoinen. Et ne kaksi on ehkä nyt päällimmäisenä laukkuhaaveena.
mutta ei tosiaan ole mitään aktiivisia ostoaikeita tällä hetkellä. Et ehkä ensi vuonna kesällä, vaikka voisi olla seuraavan aikaisintaan, ellei tule joku todella hyvä tilanne tarjous vastaan. Sulle parhaat keinot palautua esim. Stressaavasta tai kiireisestä työviikosta? No siis munhan ei ole millään tavalla terveellinen tapa palautua. Mä haen kaupasta kassillisen todella epäterveellisiä herkkuja ja vedän ne tuossa sohvalla. Katsoin jotain Simpsoneiden reruneja. Se ei ole minkään millään tavalla terveellinen tai suositeltava, mutta silleen mä teen aina. Ja jotenkin sit myös jos mulla on sellainen, mulla on nyt ollut esimerkiksi tosi huono viikko, mä en tiedä miksi. Mulla on todella harvoin huonoja viikkoja, ei edes joka vuosi siis sellaisia, että mä olisin niinku henkisesti niinku huonolla tuulella. Ja vähän surullinen ja semmonen, että mulla on hetkiä kyllä, mutta se, että mulla olisi kokonaisia päiviä saati sit viikko, niin tää on ollut tosi pelottava viikko. Mä en tiedä yhtään, missä se on johtunut. Kalenterin mukaan ei ole PMS. Sitten mä mietin jo sitäkin, että olisi mulla korona, minkä ainoa oire on vaan huono tuuli. Mutta yksi, mikä mulla auttaa semmosia, niin kuin, jos jotenkin ahdistaa ja stressaa ja silleen, niin on järjestely. Se, että ottaa hyökkää jonkun kaapikimppuun, hoitaa sen pois päiväjärjestyksestä. Tai se, että yrittää jotenkin tehdä semmosen pienen elämäriisetin, että kokkaa vaikka meal preppaa vähän ruokia ja aamupaloja ja snäkkejä, tekee jotain terveellistä itsensä eteen, niin se auttaa semmoiseen ahdistukseen ja semmoiseen. Mutta tässä kysyttiin nyt työviikosta palautumista, niin sitä mä harrastan itse sillä herkkukassilla ja tyylisushilla ja kokiksella viinilasista. Joskus jos kausi on oikein, niin treeni auttaa siihen, mutta mulla menee treenaaminen tosi kausittain tai kävelyllä käynti. Et kävely ja podcast on myös ollut aikoinaan mulle hyvä, mutta tällä hetkellä nää. Niin ja vielä lisäyksenä se, että se mitä katsoo telkkarista, niin pitää olla jotain sopiva hömppää, mikä ei aloita yhtään mitään ajatuksia tai mitään stressiä lisää tai mitään. Eli yleensä mulla on Simpsoneita tai Frendejä tai Family Guyta tai nyt me katsottiin vähän aikaista Jonkaa itse asiassa pitkästä aikaa Polly tuli kuvioihin, mikä on meidän molempien yksi lempparileffa, erityisesti mun. Ja se on se Jennifer Anistonin vanha romcom. Jotain sellaista niin kuin lepposaa, mikä ei yhtään herätä mitään ajatuksia muuta kuin positiivisia, niin se rentouttaa mua. Mä yleensä yritän välttää myös sitä, että mä en sovi perjantai-illalle mitään menoa, että mä saan olla työviikon jälkeen vaan rauhassa ja niin kuin just vaan istua tuossa sohvan nurkassa koko illan. 3-5 asiaa, jotka haluaisit elämäsi aikana vielä kokea. No, elämä on toivottavasti jäljellä vielä ainakin 50 vuotta, mä oon 32. Mä haluaisin lapsia jossain vaiheessa, lähivuosina. Sitten mä haluaisin käydä vielä uudestaan Losissa, mä oon käynyt, tai Kaliforniassa yleensäkin. Mä oon käynyt siellä 2 kertaa, mä haluaisin päästä ainakin kerran vielä. Ja toivottavasti monta kertaa, jos saa nyt ruveta toivomaan. Mä käyn sulkemassa muuttaa ikkunan, koska tuuli kuuluu tuolta pieni hetki. Lapsia, lisää matkustamista. Matkustuspaikkoja mä keksisin vaikka kuinka monta, että ne on ehkä vähän huonoja nyt laittaa tähän listata kaikki. Mitä mä haluaisin kokea? Mä oon niinku kokenut aika paljon kaikkea jo sellaista, mitä mä haluan kokea, mutta mä haluan niin tavallaan kokea uudelleen asioita, mitä mä oon jo kokenut. Ja jos ruvetaan miettimään jotain ekstriä, mä haluaisin kyllä laskuvarjohypyn tehdä. Ja just matkustuspaikkoja mä keksin tosi monta, mitä mä haluaisin. Mä haluaisin tehdä kuumailmapallon lennon Turkin Kappadokiassa. Apua! Tää on niin ristiriitaista, kun mä haluan perheen, mä haluan ison kodin, kunnon semmosen kunnon arkikotirutiinin. Mut sit mä haluan matkustaa joka viikko jonnekin. Mä haluaisin ehkä kokea sen ulkomailla asumisen vielä, mut se vaan, että kun ei oikein tiedä mikä olisi hyvä ajankohta ja mikä niinku toimis parhaiten, niin sit se on vaan koko ajan jäissä ja aika vaan kuluu ja sit ei kuitenkaan osaa lähteä, enkä mä kuitenkaan osaa kuvitella, että mä jättäisin, kun mä tykkään mun elämästä Suomessa, että tän nyt vaan laittaisi jäihin ja sit lähtisi jonnekin, et en mä osaa. Otetaan seuraava kysymys. Mä en osaa vastata tuohon. Tykkäätkö joulusta? Meinaatko hommata joulukalenterin? Siis rakastan joulua. Mä oon ihan himojouluttaja. Mä laitan joulukuusen aina jo marraskuussa pystyyn. Niin kuin ehkä tiedätte, jos olette seurannut kauan. Mun YouTube-kanavalta löytyy viime vuoden marraskuulta joulukuusivideo. Ja varmaan sitäkin edelliseltä vuodelta ehkä. En ole varma muista. Tykkään joulusta, rakastan joulua. Mä aloitan jo kesällä ostaa joululahjoja. Mulla on nytkin hankittuna jo monet valmiiksi, mutta ei tuu stressiä. Ja rakastan joulukoristeita ja joululeivontaa ja jouluruokaa ja kaikkea.
tänä vuonna meillä tulee ensimmäistä kertaa vähän erilainen joulu, nimittäin me mennään Britteihin jouluksi, jos ei tässä suunnitelmat muutu, mutta nyt näyttää siltä, että ollaan menossa, mikä tulee olemaan tosi ihanaa, koska mä rakastan sitä brittien jouluvipaa ja siellä on niin sellaista tunnelmallista kaikissa pubeissakin. Ja niin kuin, toi joulukalenterikysymys oli hauska, koska siis jos mä ostan itselleni joulukalenteri, mä muistan avata siitä pari luukkuu ja sit mä unohdan koko kalenteri. Mulla ei koskaan ollut esimerkiksi sellaista kosmetiikkakalenteria miltään merkiltä ja nyt mä oon ensimmäistä kertaa pongannut sellaisen kalenterin, minkä mä ihan kauheasti haluaisin sellaiselta brittien kosmetiikkaketju Space & Keiltä. Mut se maksaa 270 €, mikä on aivan järjetön summa joulukalenterista, niin en oo nyt ostamassa sitä. Mut siinä on yli 1 000 € arvosta tuotteita. Et silleen potseido potsado. Mutta mä yritin vielä laskeskella järkeellä sitä itselleni, että kun siinä on tosi monta sellaista tuotetta, mitä mä jo nyt käytän ja mistä mulla on pikkuhiljaa loppumassa purkit. Et sit mä saisin siitä uudet refillit, että niihin menis kuitenkin 100 € ja tälleen. Mut sit en mä vaan voinut oikeuttaa sitä itselleni jotenkin. Meillä on ollut niin paljon kuluja tässä syksyllä tosta rempasta ja uusista kalusteista ja niin kuin kaikesta, niin jotenkin ja on tässä tärkeämpääkin ostettavaa, että pitäisi ostaa uusi imuri ja kaikkea, niin en mä vaan voinut oikeuttaa sitä itselleni, mutta joo, jos tässä jotain tapahtuu, että tulee vaikka joku ylimääräinen työteikka tai jotain, mistä saa sitten ekstra rahaa, niin ehkä mä palkitsen itteni sillä Space & Kane kalenterilla. Mä linkkaan sen teille tuohon alle, jos jotakuta kiinnostaa, että millainen se on. Siis siinä on ihan hullun hienoja ja hyviä tuotteita. Ja siinä on niin kuin tosi monta full-size-tuotetta, että ne ei ole vaan sellaisia mininäytteitä, vaan ne on ihan täyskokoisia. Niin siellä on muun muassa yksi sellainen, olikohan se nyt kasvonaamme vai mikä se on, mä en enää muista, mä katsoin sitä niin monta kertaa. Mutta täyskokoinen tuote, mikä maksaa uutena 50 € anyway. Ja se koko kalenteri on 270 ja siinä on yli 30 tuotetta, kun siinä on joissain lukuissa useampi. Sitten mä yritin niin kunnon girl math niin järkeillä sitä itselleni, mutta en vielä tilannut tai ostanut. Voi olla, että jää tältä vuodelta, mutta se jäi mietityttää. Voi olla, että ostan jonkun suklaakalenteri, mutta sitten mä oon yrittänyt vältellä viime vuosina suklaakalenterit ihan siksi, että jos mä aloitan joka päivä mun päivän Venäjän suklaapalalla, niin mä aloitan itselleni kunnon sokerikoukun, missä mä oon nyttenkin sokerikoukussa, mutta mä yritän päästä siitä eroon. Seuraava kysymys, että miten tapasitte Joan kanssa? Millainen hääpuku sulla oli? Sitten täällä on tosi monta sun ja Joan rakkaustarina. Miten olette tavanneet miehesi kanssa? Mä ajattelin, että mä voisin itse asiassa pyytää Joan kertoa tämän jutun teille, koska se kertoo meidän rakkaustarina aina paremmin kuin mä oon niin tönkkö. Että se osaa kertoa sen paljon paremmin. Babe? Sillä on työtina sen kesken tuolla makkarissa, mutta se sanoo, että se tulee ihan just. Mä voin aloittaa mun hääpuvulla. Mehän mentiin naimisiin ihan vaan maistraatissa keskenään. Meillä oli yksi kaveri mukana todistajana. Ja toinen todistaja tuli maistraatin puolesta. Ja mulla oli sellainen tosi tosi kaunis valkoinen mekkoaan Asokselta tilattuna. Mä voin laittaa, mä mietin, että näkyyköhän missään meidän hääkuvassa se mekko kauhean hyvin. Se oli semmonen midimittainen. Ihan superkaunis ja semmonen klassinen. Mä laitan siitä kuvan tähän. Ja se on mulla tuolla vaatekaapissa edelleen. Nyt mä en tällä hetkellä mahdu siihen, mutta haaveilen, että vielä joskus mahdu. Se on ihan superkaunis. Sitä voi just käyttää sitten muullonkin, kun se on tommonen mekko. Toki se mun päässä on aina mun häämekko. Otetaan tässä välissä vielä joku muu kysymys, kun odotellaan Joota. Onko kanit sotkuisia? On ja ei. Siis ne on oppineet ton niinku vessan käytön tosi hyvin. Eli he on niinku osaa käydä oikeassa paikassa, yhdessä paikassa vessassa. Ja ottaen huomioon, että kahdesta kanista tulee päivässä jopa 600 papanaa, niin meillä on ehkä semmoinen 10 hajapapanaa maks päivässä täällä ympäri kämppää, mikä on tosi vähän. Jos ajattelee, että sit 590 osuu tonne oikeaan kohtaan, niin siinä mielessä ei ole sotkusia, mutta sitten kun heillä on kaikenlaisia tällaisia purulleluja ja järsimistikkuja sellaisia, niistä irtoaa aika paljon sellaista purua. Tänne niin kuin näkyy varmaan mun videoissa välillä, että näyttää lattia vähän likaiselta. Siis me imuroidaan joka päivä, mutta silti aina esimerkiksi yön jäljiltä saattaa olla aika sotkusta täällä, koska he on yön saaneet riehua keskenään. Niin oikeastaan muutama hajapapana, heinä vähän leviää jaloissa, jos he loikkaa kesken syömisen tuolta kopasta pois. Ja sitten jos on jotain järsimisjuttuja, mistä irtoaa mitään, niin niistä irtoaa vähän purua. Muuten ihan supersiistää. He haisee aina tosi hyvältä ja puhtaalta, että ei haise semmoiselta niin kuin eläimeltä. Kanithan on siinä mielessä yksi puhtaimmista eläimistä. Meilläkin on piitivalkoinen turkki osittain, niin se on oikeasti todella valkoinen, että se pysyy tosi puhtaana, kun he pesee itse itsensä. Et jos välittää sotkusta,
ja ei ole valmis imuroimaan joka päivä, niin sitten kannattaa miettiä. Mutta jos se päivittäinen imurointi ei haittaa, niin sitten ei tarvitse pelätä sotkua. Suuri osa kaneista oppii sisäsiistiksi kyllä. Naapuri tekee remonttia. Okay, babe, a lot of people wanted to know how we met and what's our love story and how did you meet your husband? Like, I got a lot of questions. So do you want to tell, because you're always better at this? We met at a party in 2012. Yeah. In a place in North London called Angel. And I lived in a place called Finsbury Park. The only reason why I attended the party was because I looked at the TfL map and saw that I'd have to take... Travel for London, yeah. Yeah, travel for London. I'd have to go from Finsbury Park to King's Cross, which was two stops, and then change for Angel, which was one stop. I didn't know that I had already been to Angel. If it was in South London, because for those of you who haven't been to London or have only visited like Central London, London is huge. Which zone is Finsbury Park? Is it zone 2? Finsbury Park is zone 2. Yeah. So is Angel. Mm. If the party was in South London, I don't think I'd be here now. Because anything over half an hour, I would have stayed at home. But this took 10 minutes, so I was like, I may as well go. And that's where I met Katri. Yeah. Yeah. And But then we were just friends for about 6 years, six and a half years. We were just friends for about six and a half years. But I liked her the minute I met her. and I had, I lived in one of those Victorian townhouses in London, now converted into flats. And I had a downstairs neighbour that lived in the basement. And she was, I think I got home about 12 o'clock midnight. And I saw her light on, so I knocked on her door, and we had a cup of tea, and I told her about meeting Katri. But then I didn't see Katri for... 2.5 years. 2.5 years. Other than in traffic lights. Other than when I saw her... Or by a lecture hall or something. When I saw her walking down Holloway Road. Where our university was. Yeah, and then... I visited Tampere in 2014. It's weird, the first three times I'd come to Finland, I had never visited Helsinki. Yeah. It was only until 2017, me and Katri weren't even together yet. I was running the marathon, that's the first time I visited Helsinki, I think. I still prefer Tampere to Helsinki. I think it's got a lot more character. Going on. Mm. Yeah, it reminds me a bit of the city I grew up in Britain, Cardiff. A lot of similarities. I'd move to Tampere tomorrow if that was an option. But 2018 rolled around and there's a bridge that connects England to Wales, which was... for 40 years called the Severn Bridge because it's the River Severn, and Katri read that they were going to change the name to the Prince of Wales Bridge. Did I? Yes. I can't remember. Yeah, yeah. which it is now called the Prince of Wales Bridge because I drove over it 2 weeks ago, saw that it's called Prince of Wales Bridge. She texted me early in the morning. I was on the train to work. I was like, I'll respond to this later. That's when, yeah, I responded and we ended up talking for like 4 hours. Yeah, really long. Because my plan was to respond to this text message and then go to Tesco's to go and get, like the supermarket to get something. We ended up talking for 4 hours. And then we talked for hours every single day. Then we talked for hours every single day. Months. Then you visited me. And in the December of that year, me and my friend Josh went out for Christmas drinks. Oh, and I got really, really drunk. This was, you know, this was me in my 20s. I'm more responsible now. 20s? How old were you? 2018? You were 28. 20, it's not like you were 21 28. Or 28. I'm more responsible with my drinking now. Yeah. Anyway, I got really drunk on Guinness and I thought, oh, it'll be a good idea to call
Katrin, even that though... It was like 3 a.m. in Finland. Yes, because it was 1 a.m. I got a taxi home. But I was so drunk I didn't click the thing on WhatsApp. I called her like a normal phone call, and my bill came through and it cost £65, which was actually... I think it was actually £75. Yeah, it was... I could have actually got a ticket that night to fly on Ryanair to come and see her. And Katri noticed halfway through that we were on like a traditional call. Around 5 a.m. I noticed. And she's like, oh my god, you know. You're calling me an actual phone call that costs like crazy. So if you hadn't noticed, I mean, my bill came through and it was like, the bill was... Because in Britain, you... I think it was like £90. For some reason, I remember the number 90, but that went, maybe it was 90 but, euros. It was... Mm. I think it was considering the other bill. Yeah. In the UK, you have to pay for data outside. Yeah. So, you know, there's that and blah, blah, blah. So, yeah, my bill came through. And I was like, what? I couldn't have used that much data outside. And it was like called international call. Like 3 hours. I was like, oh, right, okay. But, yeah. Aww. And now it's a fun memory. It's a fun memory. And I've made worse financial decisions since then. So then, in 20... Hang on a minute. This was 2018. Yeah, this was 2018, but this was the December. So you that visited means, me on New Year's. Yes. You visited on New Year's. You visited October, New Year's, and then I visited you around your birthday. But then, my birthday is February, so that means you would have come over in February 2019. That's right. Because you drove to London to pick me up on your birthday. Yes, I drove to London. My birthday is in February, quite close to Valentine's Day. Mm-hmm. So I picked Katri up from the airport, drove her to Cardiff. So I was in the job I hated, and I thought Katri had left for London, and I think I was going to join you in London for like 2 days. I went to see my cousin for one night. Yeah, that's it. You went to see your cousin in London. And then you drove back. You drove to London after me the next day, and then that's right. Then you picked me up, and then we went to a hotel for one night, and then. Next day I flew back to Finland, and it wasn't Valentine's Day that I flew back to Finland because we were talking about a Valentine's Day breakfast. That's right. And then, so I went back to Cardiff, and I thought, okay, so this girl that I really like has gone back to Finland, and I'm in a job I absolutely can't stand. So I thought... This is probably like the most impulsive thing I've ever done, actually. Yeah. I thought, I'm just going to quit the job, get like my 1 month salary, I'll resign. And you got like, you had already applied for jobs in Finland and you got like 3 requests for Yes, that's right. Yeah, actually it wasn't while that impulsive. While I was there, yes. Yeah, I got, so I would have had to have come to Finland anyway, because this was pre-COVID. So there was no such thing as... Less talk online and stuff, you know. That technology existed, but it just wasn't a thing yet. Yeah. So I thought I'd have to go to Finland anyway. So I thought, why am I staying in this crappy job while, you know, somebody I like is going back to a country that I like and I've got 3 interviews lined up. So I took a chance and I just resigned. And a week later you had a job. And a week later, I had a job as a copywriter in Finland. And I stayed in that job until COVID broke out. Do you also want to tell about the stuff that like you remember from that party we met at? Because I don't remember much of it. I didn't drink anything. That's not why I don't remember. But I just have a bad memory. So I don't remember much. We talked about Moomins because Sanna had some postcards about Moomins on her wall. It was a Finnish friend of mine whose party it was. I had drunk, I was quitting smoking at the time, and I was worried that if I had drunk
lots, I would end up having a cigarette. So I bought one of those really tiny bottles of wine, red wine, like one glass. And when I went to the, in Britain, they sell alcohol at any time in a shop. So there's no cutoff limit. Yeah. So I went to the newsagents and I bought a little bottle of wine. He went, "Oh, you're going to a big party, are you, mate?" I was like, trying to quit smoking. If I get drunk, I'll end up smoking. He told him your life story. He was like, "Good luck." So I had one bottle of wine, one glass of wine. Yeah. And Tom Waits. The theme was the man party. The man party. So women had to dress up as men. Yeah. And even as a man, I fancied you. So this wasn't like latent homosexuality. So you questioned something. So Tom Waits was playing on the vinyl player. It was an album called Rain Dogs, which became my favourite album and still and is. And the song you say you played the song, that was Singapore. Singapore and Cemetery, so Cemetery Polka. So the song that like reminds me of her like romantic is Tom Waits Singapore and Cemetery Polka, which was released in 1985 when Tom Waits had stopped drinking and drugging. Most musicians get crazy when they're on drugs. He went crazy when he got off drugs. So this was his first, and it was just, it's such a beautifully weird album, which I absolutely love. I love that he just has no inhibitions about his music. And if you haven't listened to it, you've got to listen to it. Do you want to give a sample of the Singapore? No. But that is still, to this very day, my favourite album. I spoke to Cat Tree about Moomins, and I forgot what we really spoke about, but what I really remember is walking with you and some of your friends back to the tube station, and you caught the Central Line because you lived in Bethnal Green, yeah. And you made a joke that I'd look good in high heels, because after the man party, there was the woman's party, which you weren't at. I was really hoping to see you there. I know, and I was so bummed to miss that, because I also kind of wanted to see you, and the party was nice anyway, but I think I was in Finland. Yeah, I think... at the time, it must have been around Easter or something. Yes. So, yeah, that's how we met, and we kind of, like, digitally dated, I guess. Yeah. Thank God for FaceTime. And yeah. Like, it was weird, like, you know... And we even sometimes slept with the FaceTime on. Yeah, which didn't actually work because the phone got really overheated. I know, and it was like I woke up with like it burning against my face. Yeah. if we had met like a decade earlier, it probably wouldn't... She'd probably just be some girl at a party I occasionally thought about. Anyway, so I moved to Finland and... then COVID broke out pretty much a year after I'd moved. Exactly a year after, because you moved in February. Yeah. Mm. So for a while, I love Finland, but the only time I questioned ever living in Finland was when I was kind of stuck here, because the world was stuck in one place. And you couldn't go see your family and stuff. But now I know I can go and see my family. I feel more at home. But at that time, I got really homesick. I also got a lot of questions like, would we ever move to UK or any other country ever? Or are we settled here? And I'm like, never say never. Like, I would love to live elsewhere. But then considering what we want out of life, I think it's here. Like kids and house. And... Well... But I would love to live in UK for like a year. I really miss British humour. I miss... British TV as well, because it's got very good TV. Mm. And you miss the people. Yeah, Finns don't talk too much, so I missed like chatting to people in Britain. But on the other hand, Britain used to be a country that built things and exported things
It used to be full of factories and warehouses and stuff, but now we import everything. So when anything goes wrong in the world, the British economy always suffers. And the problem is, there's always something going wrong in the world, which means Britain is always in some kind of crisis. Electricity, oil, blah, blah, blah. So, plus they're like crime rates and stuff. Crime rate is high. Yeah, people who have never visited Britain or stayed there for a long time don't. Or outside London. Outside central London, I'd say. Yeah. Don't quite understand just how high the crime rate is in Britain. And the reason for that is because it's a tiny country and there's 60 million people there. Yeah. So of course it's not a dangerous... Builds up tension. Yeah, it's not a dangerous place, but it can appear that way by the way the news are always reporting like a stabbing or something. Yeah. But you have to consider how many people actually live that there. Way, yeah. Like it's not like South Africa or something. Yeah, yeah, yeah. I don't think... Now I'm working, I don't think I'd want to live in London while I'm working, because as a student it's fun and you can kind of slum it, but I wouldn't want to work over 40 hours a week to return to a rented apartment. And like a really small and crappy one. Mouldy and in... I was just talking like it's quite impossible for a normal person to buy. Yeah. And like we want to have that and I want a quality of life and I want to have a maternity leave one day and you can have a paternity leave and like... I mean, I guess... Things like that. I guess if the British property market got better, which over the last 25 years it just keeps getting worse and worse and worse and worse. I guess maybe if we paid off enough of this mortgage, we could then use that as a deposit. Yeah. But that's true. Yeah. But Finland is just. And I think one of the big Finland ones is a better country. For quality of life, I think. But I like Finland. The only thing I struggle with is the language. I know. I think also two things keeping us here are my mum and the cottage. That's right. Mm. My British friends. Some of my British friends think I've married a millionaire because I say, "Oh, I'm super broke." They text me and say, "Oh, what are you up to?" Like at the peak of summer. I'm like, "I'm just at the summer cottage." They don't realise that everybody has a summer cottage. Well, not everybody, but two out of three have like access to most, a cottage. Yeah. Most people, yeah. To have a summer cottage, and the amount of land we have around the cottage and the lake, oh my God, how much would you have to earn in Britain to have that? First of all, it's too small to have that peace. Yeah. Because you can't hear anyone. That cottage, if that was based in Britain, that would probably be worth like £2 million. Yeah. Like, it's unbelievable. So I like the space. I love the way Finnish people drive as well. They're very calm drivers. And safe. They give you space on the road. And even if you kind of accidentally do something wrong on the roads in Finland, they don't even get aggressive about it. It's a very understanding society. Mm. Like, they're just like, oh. And if somebody accidentally cuts me up, like, my driving pattern has changed. I'm like, oh, well, clearly they didn't do that on purpose. So what's the point in beeping? But in Britain, it'd be like, So it's a very calm society. I've got to say, I do miss entertainment in Britain. Mm-hmm. I miss comedy clubs. There's a few English ones in Helsinki, but quite rare. Yeah. Mm-hmm. I mean, in Cardiff, which is the capital of Wales, if you don't know. So in Britain, there's Northern Ireland, Scotland, England and Wales. I don't know who the audience are. So Cardiff is the capital of Wales, and that's where I'm from. And you're never lost for, theatre, sport, comedy.
restaurants. Oh, it would be so different if you knew the language. It's a very... We have that. But... Yes, I know. Yeah. But the... Which bunny was that? Did he sneeze? It sounded like a sneeze or it was like a... I don't know. Mm. It was a cute sound anyway. There's a bunny right under this table. So yeah, that's how we met. And I'll take a picture of her and put it on the screen how she's now. That's how we met, and that's what I miss about Britain. But Finland has so many nice things about it. It's kind of... Everything always has pros and cons. Yeah, you weigh it up and... But we can always visit. I think if I learned Swedish, my life would be easier because I could read official documents and stuff like that. And, Swedish is easier for you to Swedish learn. That's why he keeps talking about Swedish, because Swedish is easier for an English-speaking person to learn. It's the second easiest language for an English speaker to learn. Mm. While Finnish is one of the hardest for an English speaker to learn. But thank you, babe, for participating in my video. Yes, I've got to get back to work. Yes. Okay, nice to meet you guys. Maybe we will see you again one day on these videos. Yes. Usually you avoid. Naha. Okay, bye. Noin, siinä oli pitkästä aikaa annos Joota kanssa. Se harvoin näkyy videoilla, kun... Silloin päivästäkin, että haluaako hän näkyä. Nyt se oli silleen, että mä näytän ihan liian kalpeelta, mutta se ei ole kalpea oikeassa elämässä. Mulla taitaa olla vaan valotukset vähän kovalla tässä kamerassa, mutta ei se mitään. Jatketaan eteenpäin. Seuraava kysymys, mikä olet koulutukseltasi? Mulla on siis, mä oon käynyt lukion ja sit mä oon opiskellut kulttuurituottajaksi, eli kansankielellä tapahtumatuottajaksi Metropoliasta. Valmistuin 2018. Ja sen lisäksi mä oon opiskellut vähän sitä tätä. Mä oon opiskellut vaatetusompelua puolisen vuotta. Sitten mä oon opiskellut sen Lontoossa yhden vuoden markkinointia. Sitten tietojen käsittelyä opiskelin Haaga-Heliassa puolisen vuotta. Sosiaalityötä kävi vähän avoimessa yliopistossa. Siis ihan laidasta laitaa vähän kaiken näköistä. Mutta ainoa oikea valmistutkinto mulla on AMKista se alempi AMK-tutkinto kulttuurituottajana. Sitten... Millaiset on sun aamu- ja iltarutiinit? Onko sulla jotain vakioheräämisaikaa, nukkumaanmenoaikaa? Siis joo, periaatteessa arkisin. Mä menen nukkumaan tai sänkyyn viimeistään 10:00. Nukahan viimeistään 11:00, mutta aika usein jo silloin 10:00 on unessa. Alkaa haukottaa, kun puhun nukkumisella. Ja herään 7:00. Ja mulla on sellainen rutiini, että mulla on herätykset soimassa 7:00 ja 7:10. Ja se 7:00 herätys, kun soi, niin mä niin kun herään, mut pysyn sängyssä. 10 yli mä nousen sängystä ja sit pesen äkkiä hampaat, käyn pissalla ja aloitan työt kotona, etätyöt. Ja sitten joskus aamupäivän aikana mä syön nopeasti aamupalaleivän ja sitten lounastauolla käyn yleensä vasta suihkussa. Lounastauolla mä ehdin käydä vaan kroppasuihkussa, et en pese hiuksia, kun siinä menee vaan minuutti, kun käy kroppapesulla. Ja iltarutiinit. Riippuu vähän illasta. Pesen meikit, pesen hampaat, otan lääkkeet, laitan kasvonaamiot, ripsi, seerumit ja menen nukkumaan. Tästä voisi itse asiassa tehdä ehkä joskus videonkin näistä rutiineista, jos teitä kiinnostaa. Kommentoikaa alle, että kiinnostaako tämmöiset aamu- ja iltarutiini. Ne kuulostaa nyt julsalta tälle lueteltuna, mutta ehkä niinku niistä saisi ihan kiva video. Se näyttäisi vähän kivemmalta ja mielenkiintoisemmalta. Miten suunnittelet sun päivät ja viikot? No aika huonosti, koska mulla on aina elämänhallinta ihan kadoksissa nykyään. Mä oon niin sellainen rutiiniori ja mä rakastan rutiineja, heti kun ne on mulla kunnossa, niin elämä sujuu hirveän hyvin ja onko semmonen hyvä flow. Mutta nyt on viime aikoina ollut jotenkin sille, että mä menen ihan päivä kerrallaan, mä katson edellisenä päivänä, että mitä mulla huomenna kalenterissa, koska on niin paljon kaikkea ja mä yritän mahduttaa kaikkea. Ja kun mä teen päivätyön lisäksi, mä teen sit freelancer-hommia jonkun verran, niin se riippuu aina pyörii oikeastaan niiden päivien ympärillä, että miten mä suunnittelen mun elämän. Kahdesti kuussa mä pyrin kuvaamaan Jennikan sisältöä someen, asukuvia. Mä haluan tehdä videon joka viikko. Se riippuu se videon laatu ihan siitä, että miten mä ehdin kuvata, että ehdinkö mä kuvata pitkin viikkoa, onko mulla mitään kuvattavaa pitkin viikkoa vai onko se tällainen, että mä kuvaan yhden päivän ajan, jos mulla on vapaa päivä vai miten. Ja nyt ollaan palaamassa taas mun kaverin kanssa salille kesätauon jälkeen, niin nyt täytyy yrittää saada suunniteltua. Me haluttaisiin käydä 3 tai 4 kertaa viikossa, niin kuin keväällä käytiin, niin
täytyy ne yrittää mahduttaa sinne väleihin ja sen jälkeen tulee sitten vasta muu elämä. Olen introvertti, mä tykkään olla itsekseni kotona, mutta kyllä mä silti yritän joka viikko edes yhtä kaveria nähdä, koska muuten mä en ikinä näkis mun kavereita. Et joo, ruuhkavuosia vaikka ei ole lapsia, sanotaan näin. Välillä mä oikeasti mietin, kun mä tiedän, että mä halutaan lapsia, että miten tähän kuvioon vielä mahtuisi lapset. Että jotenkin toisaalta ehkä se on järjestelykysymys ja sitten on aina asioita, mitä ei huomaa, mihin itse käyttää aikaa. Mutta ei sitä tajua ennen kuin sitten tulee jotain, mikä vie senkin ajan. Niin eiköhän semmoinen järjestys ihan hyvin. Mistä saat energiaa puuhata kaikkea kivaa? No mä luulen, että mun energia tulee siis, kun mähän valitan aina, että mä oon väsynyt. Mä oon niinku kroonisesti väsynyt. Mutta musta tuntuu, että se on enemmän mun semmoinen elämän asenne ja semmoinen positiivinen niin kuin yleispersoonallisuus, mikä näkyy energiana. Äiti on aina samaa mieltä, että mulla on niin kuin sisärakenteisesti geeneissä se, että mä oon aktiivinen ja mä en pysty olemaan paikoillani ja mä haluan aina tehdä jotain, koska mun isä on ihan samanlainen. Että se on ihan kuin minä, että se valittaa sille mitään tekemistä, jos sille jotain projektia työn alla. Sitten kun sillä on se projekti, niin se valittaa, kun sillä ei ole aikaa mihinkään, koska sillä on se projekti. Ja sitten se menee siinä loopissa. Mä oon ihan samanlainen, että pakko keksii joku vähintään remppa tai joku, jos ei ole tarpeeksi tekemistä elämässä ja sit vaan valittaa, että miksi on niin kiire. Että mulla ei sinänsä ole mitään ekstra energiaa, vaan mulla on vaan semmonen niinku ehkä semmonen optimistinen, positiivinen elämäasenne yleisesti ollut aina. Että mä en tykkää jäädä valittaa liikaa. Että just vaan sen verran, että se motivoi puskemaan. Haluaisin vastata tähän, että hyvästä ravinnosta ja liikkumisesta, mutta nyt viime kuukausina en ole harrastanut kumpaakaan. Keväällä mä kyllä muistan, että kun mä käytiin oikeasti Vilman kanssa salilla aktiivisesti, niin mulla oli niin paljon fyysistä energiaa, että kyllä sitä tulee siitä liikunnasta. Mutta viime kevät oli mun ensimmäinen kokemus ikinä 32 ikävuoteen mennessä siitä, että liikunta antaa energiaa. Että kyllä sitä tulee, kun löytää se oikea liikuntamuodon ja harrastaa sitä tarpeeksi usein. Eli se on mun vinkki, jos joku tarvitsisi lisää energiaa fyysisesti. No jotenkin, en mä tiedä, mä tykkään aina parantaa asioita ja saavuttaa asioita. Ja mä oon tosi semmoinen visuaalisesti ajatteleva ihminen, että mä nautin hirveästi, kun ympärillä on visuaalisesti kaunista. Niin se motivoi mua esimerkiksi näissä kotiprojekteissa tosi paljon. Seuraava kysymys on, että paljonko sulla menee suunnilleen vaatteisiin kautta asusteisiin rahaa vuodessa? Tää on ihan tosi vaikea kysymys, mihin mä en osaa vastata, koska se riippuu ihan vuodesta. Koska vaatteet mä ostan aika pitkälti kuitenkin ihan tavallisista ketjukaupoista, mut sit asusteet mä ostan yleensä aina designer-merkeiltä, niin budjetti riippuu vuodesta täysin siitä, että ostaks mä asusteita vai en. Et voi olla kuukausi, että mä en osta mitään uusia vaatteita tai varsinkaan asusteita, sit voi olla muutama kuukausi, että mä ostan paljon enemmän. Viime vuosina mulla on mennyt hirveästi rahaa siihen, että kun painon sahaa edestakaisin koko ajan, mulla on siis monet mun lempivaatteet kahdessa tai jo yhdet jopa kolmessa koossa yhdet shortsit, koska mun koko vaan sahaa niin paljon, että mulla riippuu ihan viikosta, että milloin mulla menee mitkäkin housut jalkaa, niin se vie multa oikeasti aika paljon rahaa, kun mä mietiskelin sitä tosi yksi päivä. Muutenhan mun vaatteet on aika klassisia ajattomia, että ne menee vuodesta toiseen hyvin niin kauan, kunnes ne menee rikki, että silleen mulle ei vaatteisiin menisi niin paljon rahaa, jos tää koko ei sahaisi. Ja asusteet on tosiaan sitten aina kalliita paukkuja, että niitä mä yleensä yritän ostaa maks yhden vuodessa. Mä luulen, että nyt itse asiassa, koska mulla on monet lempivaatteet useammassa koossa, ja mulla on hankittuna vihdoin sellaiset kaikki takit ja kengät, mitä mä haluan talvisin käyttää, ja ne on sellaista materiaalista, että ne kestää vuodesta toiseen, niin mä luulen, että mun itse asiassa kulutus vähän pienenee lähivuosina. Samoin kun mä oon hankkinut nyt sellaiset kaikki laukkuhaaveet, mitä mulla on ollut, ne kaikki kalleimmat, eli noin Chanelit ja tommoset. Esimerkkinä, kun mulla oli monta vuotta haaveena, että mulla olisi villakangastakki harmaana, mustana ja peikenä tosi laadukkaana. Ja nyt mulla on ne kaikki ja ne tietenkin menee sitten vuodesta toiseen ne samat. Kun taas viime vuonna sitten ostin sen harmaan ja peiken. Musta on jo monen talven takaa, mutta harmaa ja peiken ostin viime vuonna. Sitten ne on taas se viime vuoden budjetissa, mutta sitten niitä ei ole tämän vuoden budjetissa. Niin ne on tosi vaikeaa arvioida. Nyt sellaiset asiat, mitä mulla varmasti tulee menee tänä talvena rahaa, jos löytyy sopivat, on valkoinen hyvä neule. Täydellinen valkoinen neule tarkoitan. Ja harmaa täydellinen neule, jos tulee vastaan. Ja silloin kun mulla on ostoslistalla jotain tollaista klassista, mistä mulla on tarkka visio päässä, millaisen mä just haluan ja mä en ole valmis joustaa siitä, niin jos se tulee vastaan, niin mulle ei ole yleensä väliä, että onko se 20€ vai 200€, että kunhan se on just se, mitä mä haluan, koska mä ajattelen vaatteita ja asusteita monesti sille cost per wear, eli paljonko jää yhden käyttökerran hinnaksi. Et jos mä ostan 50€ mekon
Hennesiltä, mitä mä käytän 2 kertaa, niin 1 käyttökerta maksaa 25 euroa. Mut sit jos mä ostan vaikka 200 euron neuleen, mitä mä käytän 50 kertaa, niin se on sit 4 euroa. Onko se 4 euroa? Joo. Käyttökerta. Mä ajattelen aina tolleen, niin sen takia mä sanon tälleen vähän niinku snobisti, että mulla ei ole väliä paljon vaate maksaa. Kun siis totta kai on, koska olen tavallinen palkansaaja, niin totta kai mulla on väliä, että paljonko vaate maksaa. Mutta you get the point, että siinä vaiheessa, kun tulee täydellinen vastaan, mikä oikeasti mä tiedän, että se tulee olemaan mulla vuosikausia, niin mä katon kyllä hintalappua, mutta jos se on millään tavalla mahdollinen maksaa, niin sit mä hankin sen. Toivottavasti tää selventi vähän. Ilman, että mä kuulostan jotenkin ylimieliseltä tai joltain niin kuin pörssimaakarilta, mikä en todellakaan ole. On ihan tavallinen palkansaaja ja pennin venyttäjä ja kannan ne 1,5 litran tyhjät liimapullot leffasta kotiin, koska se on 20 senttiä panttipalautusta siitä. Eli mä oon hyvin monessa asiassa tosi tarkka rahasta. Sitten otetaan vielä yksi kysymys täältä. Tyylivinkit syksyyn. Mä oon vähän huono tämmöisissä, koska mun tyyli on niin sellainen klassinen ja ajatonta, että mulla on niin kuin mä näytän joka syksy samalta. Ainakin kannattaa katsoa se mun kapselivaatekaappi syksyyn video, jos haluaa vinkkejä. Siellä on paljon vaatteita, mitä mä suosittelen syksyyn ja niiden yhdistelyä kanssa. Ja jotenkin tänä syksynä mä rakastan ihan sikana sitä, että on sukkahousut, lyhyt alaosa ja sit semmoset niinku chunky boots. Ja ootte nähnyt ehkä mun Instagramissa jo, jos seuraatte, niin siellä on jo paljon sellaisia luukkeja. Se on ehkä yksi. Siis mä haluaisin tänä syksynä löytää jonkun söpön huppuhommelin. Sellaisen, tiedätte, sellaisen niin kuin kauluri, missä on huppuasia. Ja mä haluaisin käyttää sitä blazerin kanssa. Tää on niin kuin jännä visio, mutta mä luulen, että se toimisi, jos mä pääsisin toteuttaa sen. Mutta mä en nyt aktiivisesti eti sitä huppua, koska mä tiedän, että se taas olisi semmonen vaatekappale, missä mulla ei tulisi käyttökertoja mitenkään hirveän montaa. Niin se on vähän sellainen, että viittekö mä ostaa sitä, jos mä käytän sitä vaikka alle 10 kertaa. Täytyy mietiskellä asiaa. Jos haluaa vähän väriä vaatekaappiin, niin kaikki murretut sävyt on aivan superihania. Nahkalekkarit, muhkeat kaulukset, muhkeat hihat. Nyt kannattaa nauttia tästä ajasta, kun ei vielä tarvitse takkeja ja voi mennä vaan neuleet päällä, niin tää on niinku parasta aikaa koko vuodesta. Siinä tuli käytyä suuri osa kysymyksistä. Kiitos tosi paljon, kun laitoitte niitä Instagramissa. Toivottavasti mun vastaukset ei ollut ihan hoopoja. Tää oli itse asiassa tosi kiva vähän erilainen video tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte Joe Visitistä. Ehkä se tekee vielä uudestaan, jos jätätte sille kommentteja. Mä voin kääntää niitä, jos tarvitsee. Muista jättää mulle kommenttia tonne, muista tykätä videoista, muista tilata kanava. Ja hei, seuraatko mua jo Instagramissa, koska jos et, niin tässä on nyt viimeaikaisesta sisällöstä tämmönen pieni kuva, niin käy seuraamaan sielläkin. Palataan sitten taas seuraavalla videolla, moikka!